Hei Sonja, tervetuloa uuden videon pariin pitkästä aikaa. Mä olin vähän lomalla tossa, joten sen takia ei ole tullut videoita pitkään aikaa. Mutta tänään on sellainen video, joka jännittää mua ihan huimasti, koska tänään me katsotaan mun Talent Suomi koe-esiintymisvideo. Eli se esitys, jonka mä siellä esitin, ja sitten saatte samalla tietää, että pääsinkö mä jatkoon vai en. Mä en muista itse mitään tästä esityksestä, mutta mennään kattoon tää. Jännittää ihan sikana. Hui. Hei, täällä ollaan hyvillä fiiliksillä matkalla Talentin koe-esiintymisiin. Ja mitkä on Kikin eli tukijoukkojen fiilikset nyt sitten huomisesta päivästä? Aivan mahtavat. Mä oon Leevi Lehtonen ja mä tulin esittämään tanssia tänne Talenttiin. Joo. Mä innostuin tanssimisesta ihan jotenkin silleen, että pienen mä vaan rupesin lastenohjelmien tahtiin jotenkin jammailee. Ja sitten kotona oon tanssinut ihan tosi kauan. Ja sitten kun Jämsään tuli tällainen tanssisalipaikka, niin sitten äiti sanoi heti, että pitäisikö sun mennä tonne. Niin mä olin silleen, että joo, ehdottomasti menen sinne. Perhe tukee tosi paljon, ne on ihan innoissaan tästä tanssiharrastuksesta. Et mulla on tukijoukoissa mun serkku Kiki, mun ehkä yksi parhaista kavereistakin. Vihdoin, koko päivän nyt odotettu ja tsempattu, ja nyt on se aika kohta koittaa. Mä oon valmistautunut tähän talentpäivään harjoitellen paljon ja miettien tanssin pieniä yksityiskohtiakin paljon ja että miten sitä sitten esittää siinä lavalla. Nails, hair, hips, heels, ass, fat, lips, brew, purse, full, big, pills, bitch, I'm a big pill. Ihana Krista! Ei vitsi, mä en muista tätä esitystä yhtään. Tää on sika outoa kattoo tätä. Joo, HP siellä, ihana. What you gonna let them see? Tätä on niin kiva kattoo. Ai, pregnancy. Every time in a post, never make it out of your sissy, come a step back, you swear in. Mä muuten laitoin tää esitysasun päälle, et mä voin fiilistellä vielä enemmän. Weave, I don't want to see you dance, I want to see you twerk. Jorma siellä ihan totisena. Ihana. Oikeesti tässä hetkessä mä en muistanut yhtään mitään, kun toi esitys loppui, että mitä mä edes tanssin. Mä unohdin sen koko koreografian heti silloin. Ja sit mä unohdin ihan täysin kaiken. Jengi taputtaa seisten tuolla. Ihan mahtavaa. Leevi. Kiitos, kun tulit tänne. Kiitos, kun sain tulla. Tosi rohkea ja taitava. Kiitos. Kiitos, Leevi. Mä sanon, että sulla on niinku erinomainen liikkuvuus ja semmoinen niinku hyvät nivelet. Ja sulla on semmoinen niinku viihdyttäjän olemus. Et erinomaista työtä. Kiitos. Mä, Leevi, mä nautin niinku alusta loppuja erityisesti siitä, että sä oot juuri tuollainen, kun sä oot. Että sussa on sellaista rohkeutta, mistä moni meistä saa ottaa oppia. Sä otit tuon lavan haltuun, kun kuka tahansa iso tähti. Kiitos. Yes. Jahas, Jorma.
Leviatkoon! Levi, ehdottomasti jatkoon! Ihanaa! Levi jatkoon! Levi, onneksi olkoon, sä olet jatkossa! Kiitos! Ihana poika! Oho, nyt se lähti uudelleen. Ei vitsi, oli kiva katsoa toi. Mä en tiedä, mitä mä olisin pitänyt sanoa, koska mä keskityin niin paljon. Siis mä huomasin, että mä olin ihan hämillään siinä sitten lopussa, kun se esitys oli mennyt. Kun ne kehu, että sieltä ei tullut mitään. Mä olin ottanut, että ehkä sieltä saattaa tulla jotain, että vähän huono. Sori, mä kuvaan tämän videon loppuosan tällä tietokoneen kameralla. Mutta mä teen toisen videon talentista luultavasti, joten käy seuraamaan Instagramissa, jos sulla on jotain kysyttävää liittyen talenttiin, koska siellä mä kysyn talent Q&A-videoita varten kysymyksiä, joten käy ottaa Instagram haltuun @leval ja myös TikTok @leevirasmus ja myös nähti leval3.